tulossa mies, joka menetti uskonsa muotiin jo alle kouluikäisenä. Jonne Nikulasta kyse. Tyylikoulu luvassa myös tällä viikolla. Kohti muotiviikkoa. Katso tämän viikon ohjelma vaikka heti netissä. Voise.fi kautta muotiviikko. Pääyhteistökumppanina Läkerol. Good taste comes from Sweden. No niin, hyvä. Pisti jotakin siihen. Joo, jää sitten tänne päin vaan. Moikka, rakas. Moi. Tule heti syömään. Mulla on... Ketä noi on? Ai nää vai? No, tää tässä on Seppo, ovimestari. Näitä. Hyvä, mutta... No, pitäis mä muut on? No, toi tossa on Soleil. Toi on kokki ja sitten toi matkukirjanpitäjä. Me tekee ja tarjoilee meille ruokaa ja viinejä. Lisätiedot osoitteesta.